se alkoi ehkä silleen aika perinteisesti. Musta tuntuu, että mä oon kuullut tämän tarinan monta kertaa ennenkin. Mut joskus, kun mä en osannut vielä lukemaan, niin ehkä 5, mun äiti alkoi lukea mulle Harry Pottereita. Ja jotenkin se innostus, joka siitä syntyi sitä sarjaa kohtaan, niin jotenkin poisti kokonaan kaikki semmoset pelot tarttuu esimerkiksi paksuun romaaniin. Ja jotenkin nuorena jo lukee pitkiä ja ehkä jopa vähän vaikeitakin tekstejä. Joten se oli niinku se Harry Potter, joka mulle tota, ehkä aloitti sellaisen lukumatkan. Sanat on mulle ehkä vähän niinku kaikki. Mä kirjoitan itse lauluja ja jotenkin tuntuu, että sitä myötä on herännyt sellainen kiinnostus ja rakkaus ihan kaikenlaista tekstiä kohtaan. Ja musta tuntuu, että mitä enemmän mä ruokin mun mielikuvitusta lukemalla, niin sitä parempi kirjoittaja mä oon myös itse. Mä oon aika sellainen toisaikainen ja levoton ja ympäriinsä sinkoileva lukija. Mä luen ihan laidasta laitaan ihan kaiken näköistä. Mä saatan tarttua romaaniin tai sitten mä saatan lukea jotain kevyttä tietokirjallisuutta tai sitten mä saatan joskus eksyä jonnekin fantasiankin pariin ja on tosi semmoinen jotenkin, mulla ei ole mitään yhtä genreä. Ja mä luen kirjoja, mä kuuntelen kirjoja ja mulla on myös tärkeää taito jättää kesken, jos joku kirja ei miellytä. Joten musta tuntuu, että mä oon ehkä just semmonen vähän joka paikan höylä. Ja on aikoja, jolloin mä luen hirveästi ja on aikoja, jolloin mä en lue ollenkaan. Ehkä semmonen yksi, mitä tulee mieleen ja mikä mun mielestä on kaikista kiehtovinta lukemisessa, on se, että kun sä tartut johonkin kirjaan, johonkin tekstiin, niin silloin sä voit sun omalla mielikuvituksella tavallaan tilkkiä aukkoja, joita se kirjailija on sulle jättänyt. Jos sä mietit, että sä katot vaikka elokuvaa tai sarjaa, niin silloin sun puolesta on tehty myös jo jonkin verran päätöksiä, joita sä otat vastaan. Niin mua ainakin kiehtoo lukemisessa sellainen vapaus. Mä oon just aloittanut Iisa Pajulan Itke, kirjoita, laula -romaania. Ja mä oon tälleen niinku tunnin kuuntelemisen jälkeen niin myyty, että mä suosittelen sitä.